Zuccarello Ooseni mailasta yli maalin. 10 sekuntia rangaistusta vielä jäljellä. Ja 2 viimeistä minuuttia käynnissä, lisää rangaistuksia Suomelle on kuitenkin tulossa ja niinpä tässä vielä joudutaan jännittämään Rinteen nollapeliä. Kiekko pyörii siellä maalin edustajalla, nyt se peli katkaistaan kun Sami Kapanen riistää kiekon. Ja saman tien kun Koistisen rangaistus loppuu, niin lisää on tulossa. 1.45 on erää jäljellä ja vielä sieltä rangaistus on tulossa. Ja siinä Janne Niinimaan maila on norjalaispelaajan kainalossa ja Niinimaa. Jaha, no siitä tulee nyt aika lailla erikoinen tuomio kyllä. Tämä kuva kertoisi siitä, että Niinimaa saisi 10, henkilökohtaisen 10. Valkovenäläis-saksalaisella päätuomariparilla on tässä nyt vielä tiukka tehtävä sitten saada tämä homma nyt lopulliseen komentoon. Kalle Kerman menee rangaistusaitioon, eli Niinimaa saa siitä 2 ja sitten vielä henkilökohtaisen 10 päälle. No on tämä nyt aika sekoilua kyllä, eli Niinimaa nyt tulee pois sieltä ja Kalle Kerman rangaistusaitioon. Ja voi melkein sanoa, että tämä on kuin sitä vanhasta tarinasta, että pää on kuin Robinin pää, mutta kädet ovat kuin Esaun jalat. Siltä tämä alkaa pikkuhiljaa vaikuttaa. Niinimaa sen 10 saatuaan poistuu myöskin areenalta. Eli kyllä se pysyy loppuun saakka se tuomio ja Kalle Kerman menee sitten sitä 2 istumaan.